It's finally here. So, this is the remade Hyperdimension. Okay. Mutta menen edes käymään ihan täällä Monster Caveissa, jos näin saman tien lahtais mitä. Marina sai surprise. Tulee. Hei, minä etikko. Oli jo vahinko nyt. Nopeesti. Nättiä. Tykkäsin. No mitäs niitä Pixel Vadersseja ja saada tapettua. Niin. Tuollahan ne on yksi. Jäkö. Kovennasai! Watashi ga naosu desu! First aid! En tiedä, oliko se järkevää käyttää nyt. Lähessä Pixel Raider siitä hemmettiin voi. Silleen. Gossas. Complete. Joo. Tulis tommonen pönön pisto. Mikäs häiskä sä oot? Voisi tulla morjestaan mulle. Voisitko sä joku tehtävä jonne? Miten mä pääsen sun luokse? En tiedä kyllä. Ehkä tätä kautta. Hei, mä pystyn muuten. Tulinko mä täältä? Ei tullu, mutta lahdetaan nyt nää tosta. Ei olis mun kyllä pitäis saada symboleita tosta. Cross combo! Bye guys! Go get him nyt jo! Sitten tosta vielä first aid, kun vähän kolahtanut tossa. Joo, se vaikuttaa näköjään vain muuhun. Tästä pitäis kokeilla, jos mä saisin tohon Neptuneen toimiin kanssa. Tää sillä vähän hyödyllisempää. Sitten me saatais luultavasti vähän enemmän näitä hahmoja pitää tänne. Nyt me saatiin Symbol Attack! Nyt mä haluun kokeilla. Eiku joo? Okei. Okay. Saa mä kaveriakin helpottua, joo. Se on hyvä. Vähän hylmä oli nyt. Noin. Nyt olisiko hyvä, jos pistäis ton Break Crushin ensimmäiset, niin mä saisin niiltä armori heti ensimmäisen pois, ja sitten jättäis vaan noilla normihyökkäyksillä. Se on noin. Paremmin tota noin. Tästä komballe kyllä tarvii. Ota siitä vähän hippaa, tyttö. Hippaa. Kurkipreikki. No, ai, saavari! Se oli lähellä. Lättätätää. No tota mä en tiedä, missä toi tuli. Jumping Arts. I'll do my best! Joo. Katsotaas tosta. Tää näyttäis niinku viholliselle merkiltä tää. Punainen. Pitäisikö tuo mennä sitten tappaa joku otaku heepu? Mitäs täällä on? Tämä luola muuttuu pimemmäksi ja dimemmäksi. Mitä syvemmällä me mentään? Mennä. Neppu, missä sä oot? Niin pimeä, en voi nähdä sinua, Neppu. Vaikka mä kompaisin nyt niin paha voi olla. Mä eikkäisin, että se voisi olla aika väärällistä. Olepa varovainen. En sitä koskaan tiedä, minkälaisia pervoja täällä liikkuu. Neppu!
気をつけるです。Nöpö nöpö, onko kaikki kunnossa? Jos sä putosit tonne kuoppaan, niin se vois olla game over, man, game over. 違う, 違う. 岩にぶつかったんじゃなくて、誰かがぶつかってきたの。Joku tuli ja taklas. Ai. 暗いから気をつけてよね。On niin pimeetä, on niin varovaita. Oh. More fan service. Me like. ぶつかってきたのはそっちでしょ？そもそも、なんでこんなところをあんたたちみたいな子供がうろついてんのよ。Tää on tsundere muuten. Minkäslaikisia kakaroita täällä oikein leikkuu? Mutta, あなたこそ人のこと言えないでしょ？Puhu vaan itsestäsi. Sä oot kans kakara. Kuka sä oot? 私は IF。ゲーム業界の一人って。人でも名乗ってるか？ei olko. Se oli Iffi. IF oli... En muista. Olen Windwalkeri Game Industrystä. Okei. Okay. Will... Game Industry... Villi puhujalle. Ichijin no kaze jo! Maa, kantan niin juttu. Gildo no shigoto de seikei o tate nagara, sekaijuu o tabisteiru tabibito mitai na mono jo. Tuulikäveli ja mä matkaan ympäri maailmaa ja sitten teen tienestien työskentelyä killalla. Anta tachi koso, douste konna kikemo tokoro ni? Mitä sitä tytöt täällä teette? Atasi tachi mo gildo no oshigoto de kiteru nda. Te oltiin tänne kiltaan myös ja tämä on Neptuun ja toi on Gompa. Kiva tavata. Gompa desu! Yoroshiku desu! Joo. Te ei ole sanakin mun laini. Kiva tavoittaa. Minä olen Kompa. Usso de sho? Me unohdettiin nyt tää soundtrack. Ei se niin paha. Kiva tavata myöskin. Kai me hoidellaan nyt. No ne, 調査に入った人たちが何人も謎のモンスターに追われて大手が売ってるのよ。pyörimässä. Saataisko me Iffi muuten mukaan? Äkkiä tää. Sinä kutomu sirvelaan ja sivuotoa uketanu ne? Et lukenu pikkutekstiä ennen kuin nepu, otit tää homma. Joo, mä... Kyllä mä sen pikkuprintin mun tarkka. Varmus. Melkein. Noin. No en lukenu, mä valehtelin. Tätä! Ei... Taas. Kerran. Mitä meidän pitäisi tehdä, Kompa? Ne varmaan etsii meitä, jos on se kauhea otaku, joka meitä jahtaa tuolla. No mitä? Tiedätte, mikä se on? Hei, desu! Kono aida ano monster-san on nepu-nepu ga pokko-pokko ni jatsuketan desu! Joo, nepu-nepu. Hiekkapussitti. Mistä mosan? Tosi hyvä. Ui, mitä mun pitäisi tehdä? Se on varmaan etsimässä kostoa. Niivaka ni sinjirarenai hanasi ne. Kedo, tatakaeru nara kyoryoku shite morau wa. Vaikea uskoa, mutta jos sä pystyt tappeleen, niin mä tarvin teitä kumpaakin auttaan. Planetyynu no hitotachi no tame ni mo, koko de ano monster-san o taosu desu! Neppunapu! Meidän pitää hakata Mr. Mosa Planetyynen takia. Okei! Vuoksi. Taisho kara climaxi de itchau jo! Joo, jos mä menisin super moodiin. Dididee! Purple heart. Kuchira no junbi wa dekita wa. En mä ihan varma. Olemis. Ai? Nani? Nani ga okita no? Nani? Dekaku datteru? Mitä jos tapahtui? Suot. Iso. Joka puolelta. Nepu nepu wa nanto! 変身することができるんです。Surprise! ネプネプ voi vaihtaa muotoa. とっても強くなるんですよ。ネプネプ on tosi voimakas tuollainen. どう？これなら私があいつに一度勝っていることを信じてくれる。Uskottatteko minua nyt tänne, että voin hakata tuon mosan niin kuin aikaisemmin? 信じるも信じないも、そんなの見せられたら信じるしかないわ。Mikä on myös vaihtoehto? Se on vähän vaikeampaa uskallutta.
うん、やる気満々ね。けど、look, それはこちらも同じよ。You wanna get it on, do you? Well, the feelings are mutual. これ以上被害を出さないためにも、今ここであなたを撃たせてもらうわ。Tää hakata sutte. Tuu, enpä hankoja. Hes, mä saan ifin mukaan mun. If colori mukaan. Jos me käytettäis tota... Minna de gambaru desu! Arachnidi. Oh my god. Demon Flames! Makaisho! Kuole! Aaaaaaa! Oli aika hyvä. Cross combo! Cross combination! Guard breaker. Exit drive. Ei, toi ei sillä ole mitään oikeastaan. Ota taas uutta. Crash combo. Suoraan selustasta. Mitäkäs saa oikein? Selusta hyökkäyksiä. No, me saatiin se tapettua ja... Kompautu taas tämmöset bantishotit tosta. Joo. Shosen wa teoi no monster. Watashi no teki janai no. Epis mats toi. Mosa oli ihan vahingoittu. Jaa janai. Eipä aipa. Sinusikin watashi hitori ja abunakatta wa. Arigato. Rehellisesti sanottuna olisi voinut hoidella tätä yhtään paremmin. Enkä se ongelmia. Mä se tyyppi olen joka... Antoi sen mennäkin. Niistemo, henshin te sugoi no ne. Muu, betsujin janai. Joo, mutta toi on aina transformaatio. Sä oot ihan erilainen henkilö. Watashi mo hajimete mita toki wa bikkuri shita desu. Kylläpä yllätyin, kun ensimmäisen kerran sen näinkä. Blink. Sukareto. Sukareto. Nepu nepu. Otsukare sama desu. Neppu, neppu! Oli tosi siisti. Lopeta imatteleminen. On tosi vaikee uskoa, että sä oot sama henkilö. Ei Ifi liity meidän partiin. Kyllä. Ifi. Kuulostaa aika söpöltä, eikös vai? Aichan. Aichan. Ehkä sä tykkäs siitä. Kiusatko lapset sua, kun sulle toi nimi? Ei mua koskaan kiusattu mun nimen takia koskaan. Kutsu mua ihan mitä huvittaa. Sitten mä kutsun sua Ifiks myös. Haluaisitko tulla kanssa? Oli hyvä, että meillä olisi joku ammattilainenkin täällä. No, miksei. Ihan niin kuin sinä sanoit, että miten mä olen sen hauskempi. Mahtavaa. No, toivotaan, että meistä tulee parhaita ystäviä, Ifi.